Vitsi, ihmisellä on nimi. Se helpottaa asioita, että tietää, kenestä puhuu. No, tääkin on kyllä paha. Mielenkiintoinen kysymys. Se on varmaan sen takia, että voi nimitellä. Mm. Miksi ihmisillä on nimi? Onko se kysymys? Että muut vois kutsua. Että ihmisenä on helpompi tunnistaa ehkä. Ihmisillä on nimi, sillä on helpompaa tunnistaa ehkä ihminen nimen avulla. Nime tuo myös jotenkin. En mä tiedä, vaikuttaako se nimi kauheasti persoonaan, mutta jotenkin. En mä tiedä. Tämä on tosi outo kysymys oikeasti. Musta tuntuu, että ihmisellä on nimi sen takia, että sitten pystyy vähän helpommin silleen jutella jollekin toiselle tai niin kuin osoittaa, että haluan sanoa tämän sinulle tämän asian. No mieti, että on aika vaikea, jos kellä ei ole nimi, niin kaikki on vaan. Tota mä oon itse asiassa miettinyt. En oo tullut mihinkään lopputulokseen. Sen takia, koska se on helpompaa kuin kutsua numerolla ihminen 1,538,435. Tämän takia. Kyllä se varmaan helpottaa niin kuin, esimerkiksi moikkaamista ja muuta. Että jos se olisi vaan niin voisi olla aika mielenkiintoista kommunikointia tuolla kadulla. Hei, miten menee? Ihan hyvin. Niin mietin vaikka koiralle sille, jos nimen sä oot aina vaan se, hei, sinä. Joo. Et niitä muistetaan, koska en mä muista ketään, jos sillä ei ole nimeä. Se olisi outo, että joilla ei ole nimeä. Mitä sinä vastaisit tähän kysymykseen? Kommentoi alas. Jätä sinne myös uusia kysymyksiä, me voidaan tehdä niistä videoita. Muistathan myös tilata kanavan.